Tässä on uusi alku mun Dokapoka videoista. Mun tabletilla mä juuri nyt teen tän. Eli niin, voi olla, että näyttää vähän uudelta. Eli niin. Mä voin kertoa teille nämä ukot nytten. Tässä on Lily. Joo, aikamoin mä olin vähän shoppailemassa siellä periaatteessa. Hakemassa juttuja. Te tiedätte ehkä mistä, mutta... Tästä tuo puhelin ja reppuna. Mä hukkasin niinku yhden repun. Mä en oo varma, oliko se mun puhelimella se reppu, että... Niin. Tässä oli Lily. Tässä on se iskä. Tai joo, niin iskä. Ja... Tässä oli se Isobeli. Ja nää on ne niinku... Tää on... Niinku isosisko, tää on iso veli, tää on Lily, tää on Jaden. Joo, Jaden. Tai Alan. Ihan mikä vaan. Oliko se Jaden tai Alan? Oli Alan, joo. Tässä oli Olivia, tässä oli... Miksi mä oon siitäkään miettinyt tolle nimeä? No. Ja missä se toinen on? Tossa. Tässä oli Jaden. Tässä oli Nämä nimet voi olla vähän vaikeita niin kuin ymmärtää. Allen, Jaden, aika samanlaisia. Tässä oli Olivia, mutta se siltikin, mä en ole miettinyt tällä nimeä. Mun pitää siltikin miettiä, että tää on roleplayin seikiksi vaan. Nimetään vaan tää. Mä tiedän, että tää on joku YouTuberin nimi, mutta ihan sama. Nimetään tää vaan Bennix, ripeä. Mä tiedän, outo nimi, kyllä keksin. No te voitte kyllä kommentoida nimeä tällä tyypillä, mutta tän roleplayin seikiksi vaan. Pidetään se nimi nyt Bennix. Eli Olivia, Ben ja Jaden. Lily, Allen, iskä ja täältä viimeiseksi se äiti. Eli joo, tässä on aika iso perhe. Ai no kyllä on vielä se vauva siellä yläkerrossa. Pitää mennä kattoon tuo. Tai onko se siellä ylhäällä? Pitis olla. Ja mä myös kattelen TVtä, mutta mä vaan pistin mykistykselle. Ja voiko joku kommentoida, tykkääkö joku tästä uudesta niin kuin loading screen seivaamisjutusta? Tässä se vitsi reppu oli, kuinka tyhmä mä olin. No niin. Lapset menee tohon. Unohdin, että tuo tyyppi oli tossa. Nimeä. Tää on tyttöiden... please, ottakaa tyttö nimeä, kiitos. No mä kyllä olisin nimennyt tän Olivia, mutta muuten mä en oo varma mitä nimet on toisen tytön. Että niin. Tohon noin. Ja tuohon. Melkein unohdin täällä perheelle sen vaatekaapinkin.
No, ne saat nyt tänne. Ja no, te saatte sillä välin nähdä, kun mä täällä vaan teen tätä takit. Tossa on ja yövaatteet tonne. Mä vaataan tästä tää koko laatikon. En oo varma miksi tää on täällä. Ja sama. Mekko saa mennä tonne. Tuleeko tästä nyt semmonen unpacking aika? Mä en näe supaalla. Joku umbrella tonne. Haluatko se väittää? Ei näytä siltä. Saa mennä. No, mene tonne noin. No, Mekko saa tulla tonne ja muista mä en nyt jaksa laittaa, että ensi kerralla voi tulla tää unpacking juttu. Eli niin. Ripeä täältä. Ja siltikin mä en ole varma missä mun tabletin kynä on, että mun on vaan pakko katsoa tähän. Tiedän kyllä mutta onneksi teet tänään mun sormia. Tosta tuohon. Onko tää liian? Tää ei toimi. No sitten se saa mennä tänne vessaan. No niin, tuo mahtuu tuohon. No niin, nyt tuo tuohon. Ei täältä löydy mitään tavaroita sillä vauvalla. Miksi ei täältä löydy mitään? Älä sano, että tässä mun
Juusa ei oo sitä vitsi no harmi. No niin. Aika pistää sut nukkumaan. No, saat mennä sinne nukkumaan takas. Ja Sam. Tai no, odota. Nostatkohan missä se on? Täällä se oli. Otan pikkasen niitä. Mä tiedän, että se on aika paljon, mutta vauvalla on vesin nälkä. Ja kuitenkin tarvitsee varapulloja. Lapset saa mennä sisälle ihan miten vaan. Tääkin tarvitsee vähän vaatteita, ei se voi vaan ottaa. Tai se voi ottaa tuon päälle. Nää voi mennä mukaan. Ja ajoni vie täältä tää ja täältä. Tuu. Mä en tarvitse tätä hattua. Enkä tota. En käytä tätäkään. Ai, tot. Ja tuu. No niin, nyt jatketaan vaan houkailuja. Vaikka mä tiedän, että me olemme jatkettu nyt pari minuuttia. Veikkaa, että tai niin kuin näitä sitten. Joo moi, mitähän menee? Ihan oikeasti. Mutta tämä vauva ei viekään. Noko. Harmi. Mä voin ottaa sen kyllä. Sä voit mennä nukkuun. Kuka tietää kuinka kauan sä oot ollut hereillä tuon vauvan kanssa? Okei. Varastan, ei tää sovi mulle. No mä otan vaan tuon. Ei! On täällä pätkääkään hyviä vaatteita. Voit pitää. Joo. Tuo pitää toimia sitten. Voitko sä pitää tätä vauvaa vähän aikaa? Mä Ripe vaihdan vaatteet. Okei. Mä menen tonne noin. Nonne. Valmis. Teru.
vihdoinkin. Ihan oikeesti. Shh. Voitko olla hiljaa ja mene takaisin nukkumaan? Kiitos. Nukkumaan. Sä et mene sun äiti. Näin. Vihdoinkin. Ja tästä tuo. Kakkoskerroksessa be like nyt. Kuinka kauan tää kestää? Nyt mä vaihdan täällä videon. Olisiko täällä hyviä videoita nämä päivät? No. Ota vaikka ton. Pistän text titles päälle. Jos tää mainos joskus menis. Noin. Noin. Mä tiedän, että tää on paha juttu, että täällä on 3 puhelinta, mutta veikikää, että silloin vaan 2. Eikä 1. Tuo saa pysyä, mutta tuo tonne, tuo tosta. Ja tuo tosta. Näin. Aamulla, mutta tosi aikoisin, että mä pidän tuon. Minä en jaksa herätä, mitä on pakko vaan. Noniin. Vaihdetaan vaan tähän, koska tää on lempiaffeto. No kyllä mä voin vaihtua tähänkin, mutta ainoa semmonen kuuma outfitti silloin kun on kuuma. Mutta aamuisin on super kylmä. Eli niin. Tai no, mikähän päivä tänään on? Toivottavasti on perjantai. Yes. Melkein unohdin, että mä eilen meni kouluun ja nyt on lauantai. Nyt mä saan nukkua pitkään, mutta siitäkin miksi mä ottanut mun herätystä pois. No, jos sama. Tuo päälle. Noniin. Niin, mitä nyt täällä tapahtuu? Unohdin pistää nääkin tänne sänkyyn. Tuossa on mennyt tuo tosta. Tuo tosta ja tuo tosta.
unohdin kuinka paljon vaatteita tässä oli. No. Tosta tulee. No mä voin vielä nää tänne. Duck Life. Ja tosta tuo pirustusjuttu. On pikkasen reppuja näillä. Mä tiedän, että nämä on jotkut signit, mut mitä tää koikoais kuuluu tähän? Sunscreen saa olla niillä. Ai joo, niin melkein unohdin tästä. Ihan melkein just, mä just unohdin, että mulla ei ollut täällä sinkki, mutta ehkä toi haittaa tähän johonpäin. Ja joo, sori jos kuuluu background musiikkiin, mun pikkuveli on niin ärsyttävä. Mä vaan täällä koitan tehdä video sillä välin, kun poika täällä tekee ihan kaikenlaista. Eli nee. No voi vittu teitä. Mä tein juuri nyt videoa. Ai anteeksi. No se on vienyt taas sun oman lempipaikan. Joo, sori Mä nytkin asun siellä valon päällä. Jaa. Unohdin. Joo. Joo, mun perhe vähän kova, että niin. Ne puhuu niin kovalla äänellä, että niin. Täältä tää pieni aksolottelee. Miten mä saan sen takas tuonne kokonaan alas? Sinkkaako se? No ei sinkkaa enää. No, ja saman. Akselottle menee tuohon. No kyllä teen tässä video, jos olisi parempaa, että sä täystä mua, kun mä teen tässä videoa. Kiitos. Joo, tuo ei mun pikkuveli. Piggy. Tää voi olla joku plushi myös, mä en tiedä. Täältä tuo robe. Minkä vitsin takia täällä on joku tämme? Mä en koskaan tiedännyt, että tän... What? Että tuo on edes mahdollista, mutta... Whatever. Tyyny. Ja täältä... No. Se on vaan typical. Paljon maskeja. Saa mennä tänne. Ja tosta tuo. No niin. Ja sitten nää kaikki roskat saa mennä roskapintistaan. Cute. Plushie.
Saa mennä tosta. Mä en oo siltikään varma, miksi mä oon ottanut vielä sitä roskaa pyttyä tai mikähän se on. No, mä vaan pidän nää PJs, koska on kuitenkin aamu. No, ei aamu, mutta aamuyö. Eikä että tässä vaan lukee 5 aamulla. Noniin. Joo, 5 aamulla. Ihan kohta 6, mutta ihan samaa. Mä voin mennä kyllä herättää ne, mutta sitten ne alkaa rakeamulle ja sitten ne käyttää kaikki niiden tablettia ja... ja niin, mä unohdin. Mun äiti ei pistä niitä tablettiaikaa. No mä kuitenkin herätän ne. Herätystyypit. Fly Queen. That was embarrassing. Carcheo. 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 Ehkä se on vaan parempaa, että mä menen sinne alhaalle syömään aamupalan. Sly Queen, a baddie pose för mig. Assumption trick, nötta mig. Okei, mun sisarukset on hui. Te voitte kommentoida sinne alas. Kannattaa niinku minkälaisen roleplayin mä teen ensi kerralla. Menkö mä Gacha Clubiin, koska mä en käytä Gacha Lifea. Mä en oo vaan tottunut siihen taputusjuttuun, koska mä en edettaa niitä pätkääkään. Eli Gacha Club mulle vaan toimii. Tai Roblox tai takapakkaa. Eli niin. Se heräsi. Pitää antaa. Herkui. Missä se täällä. Ei mitään. Ei ollut pätkääkään mä koittamassa löytää sitä kissaruokaa sieltä ruoka-osastolta. Jokin super. Kiipe. Mau. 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 Miau. Miau. Give me food. Miau. Pom pom pom. Onko se vaan minä tai puhuko tuo Kattius suomea? Ei vaan englantia. What the hell? Yummy, give me food.
Tossa. Okei, tuo katti on huono. Unohdin, että mä en oo siltikään pistänyt sille ruokaa. Tulen takas, kun mä oon pistänyt sille sinne ruokaa. Miksei mulla ole ruokaa? Jom, jom, jom. Joo, joo. I just need food, just need food. No niin, moi kaikki, nyt mä oon valmis. Voila! Voi, mä tiedän, että tää ei oo paljon, mut vaan jotain ruokaa. No niin, eikö otetaan lautanen. Pistetään puhelin tohon. Tästä tää lasi. Yes, mä saan ruokaa. No ei ruokaa, mutta aamupalaa. Koska minä osaan kokkaa, mä voin tehdä vaikka spaghetti noodles. Tai, joo. Kannattaako ottaa chicken? Nää otetaan. Tiedän, että ei oo sitä paistinpannu juttua vielä. No, niin. Ehkä olisi nyt aika kertoa teille, mikä tää roleplay on. Vaikka mä en oo vielä kertonut. Mutta niin. Tää roleplay on ehkä, että Lili saa boyfriendin tai jotain. Joo. Eli nyt koko oikein se roleplay alkaa. Mitähän mä kerron yhdelle? No. I'm just gonna call my bestie. Bestie. Missä mun puhelin on? Mä tarvitsen sitä siellä. Pipu vapu pip. Girl. Mun täällä saa haukkapella vähän date. Mä en oo nyt varma. Ehkä. Mutta miksi sun piti herättää mut? Sä huomaat, että kello on nyt vasta 6. Leikkikää, että on 6. Okei. No mä sillä välillä katon jotain ohjelmaa. Mä en oo varma, miksi täällä on super paljon valoja. Ai. Ja te voitte myös kommentaa sitten tällä pienelle kissalle yhden nimen. Joku Shapen nimi, kiitos, on myös tyttö, pieni pikku kisu. Mau, anna selityksiä, mau. Selityksiä. Onks vaan minä? Tai puhuuko tuo kissa johon englantia? Like what the hell? Ja. Okei, tässä.
Voi vitsi, tääkin saa huulla. Tässä. Puhuuko tuo kissa sulle myös vähän englantia? Joo, randomisti. Se tuli niinku mun päälle ja oli niinku give me food. Niinku what the hell, yeah. Se just sanoi mulle gimme pets. Miksei tää TV toimi? Nyt se vasta toimii ja nyt. Sitten päivä meni. Sitten oli kunnon aamu. Mä oon kattonut tän niinku 5 kertaa yli. Ja tämmönen ohjelma on 3 tuntia. Sä oot obsessannut tohon ohjelmaan. Nyt sun pitää vaihtaa ohjelmaa. Sä oot nyt kattonut tän 5 kertaa, dude. Huomaatko se kuinka outoa tuo on? No mä oon enemmän pelannut DTE with my buddies. Mä en siltikään ymmärrä tätä näitä. DTE with my buddies. Se farmee. Mikä vitsin TikTokki juttu sulla on nyt päällä? No niin, ja nyt sä muistat, että mä tekee yhden TikTok-danssaa. Pitää tehdä vähän tanssia. Boons. Vitsi? What? I need to play. Now I need to play DTE with my buddies. Dude. Sulla on ollut tuo nyt 5 niinku, sen koko ajan, kun sä oot kattonut tän 5 kertaa. Ja tää on 3 tuntia 1 kerta. Jos joku haluaa tehdä ton laskun, ihan voi tehdä. Ja sä et oo siltikään vieläkään syönyt niitä. Ja just vasta sä aloit syömään niitä, dude. Dude, jos sä et kertonut mulle, mä olisin kyllä syönyt sun karkit. Mä voin tekstaa äitille, vaikka mä tiedän, että se on jo hereillä, mutta en jaksa mennä sinne ylös. Hei, voinko minä saada yhden kaverin tänne? Ping. Nyt se laittoi viestin takaisin. Okei. No. Mennäänkö me huomenna sinne kirjastoon, kun mä tuun töistä? Okei. Okei. Sä tiedät, että sä voit huutaa kyllä. Niin, mutta en minä jaksa. Okei.
jutut? Kuinka huusaat? I don't know. Unts. Et sano sitä. Buddy, I'm gonna play some GTA. Et sano sitä. Buddies, what's bombing? Et sano sitä toista. I gotta play GTA with my buddies. GTA with my buddies. Noniin, aika paljon GTA. Saada se Frozen Packi ja sitten Halloween Packi ja sitten se ihana Winter Update ja sitten Petal Update. OMG, niin mä oon Fashion Nova. Jaas. Se jotenkin. Tuo tyyppi on hullu. No tää saa tulla. Ding dong. Ding dong. Tuttiru. Tuo mun bestie. Come in. Sä tiedät, että tää on suomi, niinkö? Voitko sä translateaa suomeen? Dot. Okei. Vihdoinkin. Tää paikka on niin hieno. Porr. Tuo mun kisu niiti. Pet. Se on nyt supu. Se on just päiväunilla. Haluatko mennä yllä kertaa? Pum. Tai haluatko tehdä TikTokin? Mä kuvittelin niin kuin pelaa sunkaan vähän niin kuin, no, haluatko sä yhden kaverin, mikä niin kuin tulis tänne, mistä ehkä tykkäät? Okei, ehkä mun näitä sopii. Okei, mä Ripe tekstaan silleen. Joo, ehkäpä voi kyllä tulla. Katsotaan löytyykö se. Täällä. Noniin, tuossa on ihan vapaa. OMG, se on ehkä vähän ehkä se on niinku pikkasen ihana tyyppi. Snap out of it, girl. Snappaa siitä pois. Totta kai se ei tykkää susta. OMG, se on niin hieno. OMG, se on niin hieno. Mielessä sanoo. Ja sama tääkin sanoo mielessä. Mä ehkä tykkään tosta tytöstä vähän. No, nyt mitä? Haluatko mennä vaikka huoneeseen? Mulla on aika iso huone.
menee yläkertaan. Mä ehkä jossain kohtaa alan opettaa roleplayin, vaikka mä enemmän on semmonen, no ehkä mä oon enemmän vaan täällä jäpännyt ja kaikkea. Mutta ehkä mä jossain kohtaa lopetan ja tästä tulee lisää partteja, toivottavasti, katsotaan. Mutta oli kiva vähän tehdä tämmösiä videoita ja niin. Mä lopetan sitten tässä näin. No niin kaikki, heippa, jee! Ja sanokaa moi tälle pienelle purpurneitille. Antakaa tilityksi. Joo, keksikää tälle nimi ja kommenttakaa kommenttakaa myös minkälainen roleplay mä teen ensi kerralla. Teidän valintaa. Heippa!